Viime lauantaina saimme lukea ikävästä välikohtauksesta, joka tapahtui keravalaisessa Pub Kantiksessa. Nujakkaan osallistui useita kyseisen ravitsemusliikkeen kanta-asiakkaita. Ja muun muassa yksi heistä, pidetty ja rakastettu Jussi Antero Tuokkonen, vietiin sairaalaan. Muut ravintolan kanta-asiakkaat, asianomaiset ovat edelleen kuulusteltavina Keravan poliisilaitoksella. Nujakan selvittämistä hankaloittaa se, ettei kukaan asianomaisista tunnu muistavan, mistä koko homma sai alkunsa. Minä olen kyseisen Pub Kantiksen baari Mikko. Minäkin olin paikalla. Ja minä muistan. Hommahan meni näin. Tässä on pullo, jonka sai päähän Jussi. Tässä on juoppo, joka vahingossa heilotti pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on nuori mies, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on junkkari, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on portsari, joka käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hieno neiti, joka huusi Ihme pervo! Mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hiippari, joka kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihme pervo! Mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, joka vahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on viina, josta hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihme pervo! Mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä. Hetkinen, hanuresti! Ei tässä on nyt mitään järkeä. Siis tuo hiippari puristaa tuota tyttöä tissistä. Ja sitten tämä portsari käsittää sen väärin ja syyttää tätä junkkaria. Ja sitten se junkkari puukottaa mua. Niin siinä kävi. Ei sillä ole mitään syytä puukottaa mua. Samaa mieltä. Niin ja sitten vielä tämä puukko. Vaikka tämä onkin tämmönen muoviketju, niin kyllä tämä pikkuhiljaa alkaa sattumaan itse kutakin, kun ruvetaan tässä tökkimään näitä. Minä haluaisin tähän niinku semmosen explanationin ihan piakkoon, että minä en muuten jatka tätä ollenkaan. Ei, saaks ehdottaa? Kato, mä oon ihastunut tähän Mimmiin, mutta se onkin sun tyttöystävää. Ja sit mä oon vetänyt subuteksi ja viina on sekaisin, niin mä oon aika silleen vainoharraisessa tilassa. Ja sit kun toi sanoo ihmepervo, niin mä luulen, että se tarkoittaa sua. Ja sit kun mä haluan puolustaa tota, niin siksi mä puukotan sua. Okei. Yes. Tässä on baari Mikko, joka pisti pullon kiertoon, jossa oli se viina, mistä hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neljä, joka huusi Ihme pervo! Mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria. Ja mä puukotan tota siksi, kun mä oon ollut ihastunut sen tyttöystävää ja sit kun mä oon vetänyt viinaa lääkkeet sekaisin, mä oon aika silleen pihalla, mutta sit mä haluan puolustaa tota, niin siksi mä puukotan tätä. Juurikin näin. Joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on Jussi, joka halusi tarjota kaikille. Ja vinkkasi baari Mikolle, joka pisti pullon kiertoon, jossa oli se viina, josta hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihme pervo! Mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria. Joka puukotti tota miestä sen takia, koska oli viinalääkkeet vetänyt sekaisin ja halusi vaan puolustaa tota, niin siksi puukotti tätä. Juurikin näin. Joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Jonka sai päähän Jussi. Nyt loppu tää tyhmä laulu, tämä käy ottamaan minua päähän tämä laulu. Tästä näyttelijät eivät tienneet etukäteen. Eikä heillä ole vielä aavistustakaan, mitä tämä kyseinen tehtävä tulee pitämään sisällään.
Tämä on Putouksen yllätystehtävä. No niin, on siis yllätystehtävän vuoro. Jälleen kerran vedetään näyttelijöiltä todellakin matto jalkojen alta. Heillä ei ole hajuakaan, mitä nyt tapahtuu, mutta se selviää heille kohta. Tämän viikon yllätystehtävä on äskeinen laulu, mutta nopeammin. Kyllä, kerätkää Akulle tavarat ja kuunnelkaa. Laulu on paljon nopeampi, se kiihtyy koko ajan ja sävellaji nousee koko ajan. Te, jotka näyttelette mukana, teidän pitää pysyä mukana tässä tempossa, sanoa repliikit siinä tempossa, missä Aku laulaa. Kaikki valmista. Yhtään nopeammin. Katsotaan, kuinka pitkälle päästään. Ottakaa alkuasemat. Aku, kylttiä et tarvi nyt. Tule sitä. Jätetään se alkupuhe pois, lähdetään suoraan laulusta. Aku, Jes, mä olen. oletko valmis? Kyllä. Hienoa. Jussin laulun paluu. Tässä on pullo, jonka sai päähän Jussi. Tässä on juoppo, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Se on nuori mies, joka tipahti tuoliltaan, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on jukkari, joka tykkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on portsari, joka käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tykkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hieno neiti, joka huusi mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tykkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hiippari, joka kohdasti tissistä heitiä, joka huusi mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tykkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on viina, josta hiippari juopui liikaa. Hän kourasi tissistä neitiä, joka huusi mikä portsari käsitti väärin. Syytti junkkaria, joka tykkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta. Pitää nyt on selvä. Siis tuo hiippari puristaa tyttöä tissistä ja sitten se syyttää tätä junkkaria. Eikö tätä portsaria ja sitten se syyttää tätä junkkaria, joka puukottaa mua. Ei sulle mitään syytä puukottaa mua. Sitten vedän tämä keklu, että sun pitää laittaa tätä tänne näin, niin ei tässä ole mitään järkeä. Mä oon ajastunut tuon mimiin, mutta sit kun se onkin sun tyttö, josta mä vetänyt viitaa lääkkeet sekaisin, niin se ei tule mä pian sit mä puhutaan sua. Okei! Tässä on baarmikko, joka pisti pullon kiertoon, jossa oli se viina, josta hiippari juopui liikaa ja kourasi tissistä neitiä, joka huusi mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria. Joka puhutti tätä miestä siksi, kun oli ihastunut tyttömästä ja siksi puhutti sitä. Puukata mua! Joka tipahti tuoliltaan, mikä pelästytti juopon, joka heilatti pullolla päähän. Tässä on Jussi, joka halusi ja pikkasi baarmikolle, joka pisti pullon kiertoon, jossa oli se viina, mistä hiippari juopui liikaa ja kourasi tissistä neitiä, joka huusi mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria. Joka puhutti tätä miestä, silloin se on se mimmikaan siksi puhutti sitä. Juurikin näin! Joka tipahti tuoliltaan, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, joka sai päähän Jussi. Joka sai päähän Jussi! Nyt loppu tämä kylmä laulu! Ja asettuu vähän ja Karjo sairaalaan! Hienoa, käydään katkolla ja katkon jälkeen selviää kuka sketsihaamoista putoaa. Nähdään aivan kohta.